tervetuloa mun kanavan ensimmäiselle Minecraft-pelivideolle ja tosiaan tällä kertaa ollaan tuolla Pärnäcraftin Skywars-puolella. Eli Skywarsia ollaan pelaamassa ja tosiaan nyt ollaan messissä Smile 0104, tai siis messissä on nyt Smile 0104. Meni vähän sanat solmuun, mutta joo. Joo, moi vaan munkin puolesta. Mä pahoittelen heti, että miksi mun kanavalle tullut videoita tänne mun Minecraft-kanavalle yli viikkoa, tai mun toisellekin FIFA-kanavalle. Ja se johtui ihan vaan siitä, että mulla oli pääsiäinen, kuten tiedätte, ja mä en ollut kotona silloin, ja sitä ennen oli koeviikko. Mutta eiköhän me mennä matsiin ja jatketaanko matsi alkaa. Jees. Ja nyt jatketaan, päästiin matsiin. Eli ollaan tiimi ja yritetään siis tietysti voittaa. No ei, kun yritetään hävitä. Joo. Mä en täällä hirveästi pelannut, niin onks täällä näitä... Enderpearleiko? Niin. Ei. Okei. Mun mielestä ei ole. Tuolla on yksi chesti ja... Mulla on ihan huono miakka. Juu. Okay. Vaan puumiakka. Tai no en mä edes ottanut sitä, kun mä yritin. Vitsi. Katsotaan, onko No, täällä okei. mitään. Oliko siellä woodse? Ei. Eli Otan tää chesti. Jees. Otetaan tää puumiakka täältä ja lähdetään. Mä menen keskelle. Mä heitän vedet tohon. Heitän ne vedet. Okei, mä duunailen täällä hieman vielä ennen lähtöäni. Ai niin kuin sekoilemit tolleen. Mä teen tämmösen hienon koristelun tälle mun vedelle. Joo, sattoi. Joo, mä laitan veden just tähän. Mä toivon, että kukaan ei ammu mua nyt alas täältä. Vaikka mä pelkään pahoja, että ammutaan. Ei ammuttu, jes. Ai niin, tää on tää, missä on tää talo, tää mäppi. Mä ängen tästä sisään. Russin sisään. Mitä? Mitä? Mulla hajosi jää. No niin, kun se pitää laittaa se blokin päälle tai se ei toimi. Se on semmonen jännä jutskeli. Vai sellaista? Joo. No pelkää, että tää heittää mut sivuun. Oh. Hei, mä saan Iron Miekan tehtyä. Joku tyyppi taitaa tulla keskelle. Mä näin sivusilmällä. Noniin, nyt on vesi turvana. Oho, Iron Helmet Protection 1. Nyt äkkiä. No niin, keskellä ollaan. Mä oon täällä ylhäällä. Hieman vaikeesti. Vaikeuksien kautta. Mulla on full iron. No, mutta mä joudun ihan tosi tyhmään paikkaan tänne. Noniin, mä tulen sinne sisälle. Joo, tuu vaan. Mä oon täällä. Hup! Tässä näin. Haluatko tehdä ironia? Haluatko ironia tikkuja? Tänne on tulos Juho PvP. Juho PvP. Hei, mä heitän sulle tikkuja. Toivo toi tikku. Ja mä heitän vielä ironia. Siinä on alha. Se tulee jostain tuolta ylhäältä. Joo, sieltä tulee. Se heittää laavat varmaan. Ei, kun heitti Ei poisoni. se myrkyn. Voi vitsi. Juho PvP levis. Oi Tänne vitsi. ei toivota ketään muuta. Haluatko vähän kamaa? Siinä on lumottu iron. Joo. Siinä on iron housut. Jees, kiitos. Lumotut bootsit. Jui, Timu kypärä. Haluatko Iron Swordin? Hei, tulossa tyyppi ehkä. Ei ookaan Toi vaan puublokki lagaa tuolla, katsotaan sitä mahtavaa, kun se menee tonne blokissa ja tulee takas. Mä toivon, että kukaan muu ei tuu, koska mä oon ihan sikaloveilla. Ja mulla on vaan potion of swiftness. Joo. No niin, tänne on tuloskaan joku. Nyt sit. Onko sulla yhtään ruokaa? Mulla on vähän pähkä. Mun saarella on joku tyyppi. Okei. Okay. Osuma. Trollit. Heitin damagea. Oi! Putosit sä? Ei! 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 No. Ei, pelassa vaan loppuu. No No niin, niin. ja nyt päästiin molemmat sanoa samaan aikaan, no niin. Jaa. Nyt on
No ei kyllä vakuuttaa vielä nämä kamat hirveästi. No ei mullakaan. Mä saan tehtyä kyllä Iron Miakan. Laavapuketti, no se on aina hyödyllinen. Full armor, yes. Tällä hetkellä on mulla on tällä hetkellä Full armor. full iron armor. Nice, mulla on melkein. Mä teen tosta craftan ja teen. Mikä nyt on jo? Iron Miakan. Noin. Mä lähteä keskelle. Katsotaan pääsenkö. Oo. Mä menen eka tuohon mun saarelle, joka on tossa mun vieressä. Vesi levisi mun saarelle. Oot. Menen tähän keskisaarelle. Tässä jollain puolella. Vähän hitaasti meni toi matka. Timukypärä. Deason staffia. Eli Deason. No niin, hyvä. Pretty cool stuff. Ja katsotaan, pääsisikö tonne keskelle ilman, että mua ammutaan alas. Pääsin. Tuut keskelle. Mä oon kohta siellä. Mä oon kyllä tässä välissä vielä. No täällä ei ole yhtään mitään. Kai mä katon, tuleeko tänne tyyppiä. Mä yritän tiedä potioneita. Mä en ole löytänyt vielä yhtään potionia näissä meidän matseissa. 2 timanttia, ironia ja ruokaa. Heitä vedet tohon noin. Ei osunut. Oli lähellä. Tuolla ei ollut lumottu Sharpness 1. Reiska. Ja se levis. Lagaa vähän nämä blogit. Mitä ihmettä? Sä tipuit alas. Mitä? Mitä ihmettä? Lagi. Ehkä pikkasen. Lagi maybe. Noniin, joo, mä oon täällä. Jees. Mä yritän... Toi yksi ensimmäinen puolella menee tosta läpi. Hei, toi yksi menee tonne lähtee taivaisiin. Mä teen crafta ja teen itselle. Jos olisi joku nuoli, niin... Tai siis tämä... Mä tarvin housut. Haluut sä... Mikä miekka sulla on? Stone. Okei. Mulla on 1 iron ingot. Joo. Lähdetään tappaa toi tyyppi. Mä teen nopea Iron Swordin itselleni. Tossa on noi blokit. MC Abris. Joo, tossa tuli taas tommosia hassuja ääniä kuulu taustalta, niin pysäytettiin ja jatketaan taas ihan normaalisti. Ette ole kyllä tässä välissä mitään menettää. Ei, se oli ihan vaan sekunnin tommonen pieni pausi. Mä saisin tosta... Ei, toi tyyppi tulee. Mitä? Tänne tuli joku... Ja levis. Eipä, sillä oli kovin kummonen vierailu täällä. Mä saan muuten timumiakan. Suojaa mua. Joo. No toi lähti taivaisiin toi. Siellä on 2 tyyppiä nyt niinku taivaissa. Paitsi että se tippuu alas. Oo. Voisin tehdä bowin. Tarvitse helppia. En, mä lähden sen perään ehkä. En kyllä tiedä, ei kannata. Minne ne... Onks toi aina meidän lisäksi? Ei, missä se yksi se ontsku on? Se on... miten mulla on semmonen veikkaus, että se olisi jossain taivaassa? No ei olekaan toi yksi tyyppi, joka tuolla taivaassa. Noin. Nyt on pouvi. Se on tuolla se omalla saarella vielä. Joo. Mulla ei oo bovia, no ei se haittaa. Mä lähden ton tyypin saarelle. Oota, mä tuun messiin. Se jotain sisustelee täällä. Vaarassa oot vaarassa. En oo vaarassa. Oppupei! Sam se Abris oli se, joka tiputti sut. Oi vitsi. Ei mäkin tipuin. Kuolit sä?
Joo, mä kuolin. Okei, no mä en kuollut. Mut se kai katkas se sun vede. No. Kuinka ollakaan? MC Abris. Kiitos. No, joo. Tämmönen video nyt tällä kertaa. Hieman ehkä epäonnekkaat Joo. matsit, mutta eipä voi mitään. Seuraavalla kerralla sitten. Yritetään voittaa. Jos olisi parempi tuuri. Niin. Mut me nähdään seuraavan videon parissa. Mä en tiedä mikä se vielä mun kanavalla on. Mut se on moro. Joo. Kiitos, että katsoitte ja moi.